Hei, olen Hanna Hala ja työskentelen taloushallintoasiantuntijana Valtiokonttorissa. Kerron tässä esityksessä, mistä löydät tarkastushavainnot ja miten voit lisätä kommentin hyväksyntäpalvelussa. Kirjaudu hyväksyntäpalveluun joko testipalveluun kuntatalous-usertest.kuntadata.fi tai tuotantoon kuntatalous.kuntadata.fi. Näet tarkastushavaintojen yhteenveton hyväksyntäpalvelun etusivulla, eli ne näkyy tässä. Virheet vaativat aineiston korjauksen lähdeaineistoon ja aineiston uudelleenlähetyksen, ja varoitukset vaativat kommentin, jonka jälkeen aineisto on hyväksyttävissä. Ja tässä esityksessä käyn siis nyt noita varoituksia läpi. Tarkastushavainnot on nähtävissä joko täällä laskelmat välilehdellä tai sitten havainnot ja kommentit välilehdellä. TOLT-raportointikokonaisuuden tarkastushavainnot ovat nähtävissä vain havainnot ja kommentit välilehdellä. Ja täällä havainnot ja kommentit välilehdellä, niin helpoin tapa saada ne havainnot näkyviin on suodattaa tämä täältä, että näytetään vain havainnot. Mä nyt näytän tässä esityksessä, miten kommentit lisätään tänne laskelmat välilehdelle, mutta sama logiikka siis toimii myös tuolla havainnot ja kommentit välilehdellä. Ja jotta sitten laskelmat välilehdellä saat nämä tarkastushavainnot näkyviin, niin pitää ensin valita tämä laskelma. Ja huomaathan, että kaikki nämä laskelmat tulee käydä läpi, että jos näissä on useammassa havaintoja. Mä valitsen nyt tämän talousarvio 202x vuoden. Eli kaikille näille riveille, jossa havaintosarakkeessa on huutomerkki ja hyväksynnän estävä sarakkeessa on E, mikä tarkoittaa ei ole hyväksynnän estävä, tulee lisätä kommentti. Ja tarkemman tarkastushavainnon saat näkyviin klikkaamalla hiirellä sitä riviä, jolle haluat lisätä kommentin. Niin tällöin tänne sivun alaosaan aukeaa tämmöinen tarkastushavainto ja sitten kommenttikenttä. Ja tässä tarkastushavainnossa nyt kerrotaan, että mikä tässä on pielessä. Eli tässä tavallaan nyt verrataan näitä henkilöstökuluja edellisvuoden talousarvioon ja ne ovat muuttuneet yli 50%. Ja tässä pitää nyt kommentoida, mistä tämä muutos johtuu. Eli lisätään kommentti tähän kommenttikenttään ja painetaan tallenna. Sitten tulee vielä tämmöinen kuittaus, että kommentti tallennettu, niin tähän OK. Ja tämän kommentin siis pitäisi nyt olla mahdollisimman tarkka ja kuvaava, jotta tiedonkäyttäjät pystyvät hyödyntämään sitä. Mutta huomaa kuitenkin, että nämä kaikki kommentit on julkisia ja ne ovat nähtävissä muun muassa Restraja-pinnan kautta. Sitten jos on käynyt niin, että olet jo aiemmin lähettänyt aineiston ja ehtinyt tallentaa kommentit ja joudut lähettämään sen aineiston uudelleen hyväksyntäpalveluun, niin ne aiemmin tallentamaseti kommentit niin ne on siirrettävässä tähän uudelleen lähetettyyn raportointikokonaisuuteen. Eli valitaan se rivi. Ja sitten täällä mulla on täällä kommenttikentän oikealla puolella on tämä mun aiemmin tallentama kommentti ja sitten valitsen tuosta siirrä, niin se siirtää sen kommentin tähän kommenttikenttään, mutta tässä nyt pitää kumminkin sit tarkistaa, että tämä kommentti on vielä validi ja se kuvaa sitä muutosta. Ja sitten pitää tallentaa tämä kommentti uudelleen, eli tallenna, ja sitten tulee taas OK. Sitten kun nämä kaikki rivit on käyty läpi, jotka vaatii tämän kommentin, niin tämä hyväksyntänappi täällä sivun alareunassa niin muuttuu tumman siniseksi. Ja jos sinulla on oikeudet hyväksyä aineisto, niin pystyt tämän aineiston hyväksymään. Tässä oli kaikki kommentoinnista hyväksyntäpalvelussa. Jos sinulle heräsi vielä jotain kysyttävää, ota yhteyttä Kuntatalouden tietopalveluun. Sähköpostiosoite on kuntadata@valtiokonttori.fi. Kiitos.